Applen kehittämä CarPlay on hyvä esimerkki siitä, mihin valmistajien käyttöjärjestelmä sota on etenemässä. Applen iOS ja sen pahin kilpailija Android-käyttöjärjestelmä ovat laajentuneet autojen koelautoihin ja tarjoavat vaihtoehdon autonvalmistajien omille informaatiokeskuksille. CarPlayn käyttöön riittää iPhonein liittäminen auton USB-liitäntään, minkä jälkeen kosketusnäytöltä voi käyttää esimerkiksi musiikkisoitinta tai karttapalvelua. Googlen vastine CarPlaylle on Android Auto, joka saapuu Suomeen lähiaikoina. Olohuoneen ekosysteemisotaan Apple lähti jo vuonna 2007 esitellessään pienen mustan laatikon Apple TV:n. Kyseessä on alle 200 euron hintainen lisälaite, jonka avulla taulu-TV:n näytölle voi ladata pelejä, elokuvia ja TV-sarjoja iTunes-sovelluskaupasta. Apple TV on edelleen varteenotettava vaihtoehto, jos vanhempaan televisioon haluaa uusia ominaisuuksia kohtuurahalla. Applelta odotettiin pitkään kokonaan omaa TV-vastaanotinta, mutta hanke on jäädytetty. Yhtenä syynä on se, että kilpailu TV-markkinoilla on kiven kovaa. Markkinoita hallitsee vahvalla otteella Samsung, jonka äly-TV-malleissa käytetään yhtiön omaa Tizen käyttöjärjestelmää. Älytelevisio on oikeastaan vain yksi näyttö muiden joukossa. Sen avulla suosikkisovellusten käyttö jatkuu saumattomasti isolla näytöllä. Tarvittaessa sisältöä voi peilata helposti älypuhelimesta. Älyteknologian avulla sisällön siirtäminen älypuhelimesta TV-ruudulle käy helposti ja kuvaa voi siirtää myös toiseen suuntaan. Jos TV-ohjelman haluaa katsoa loppuun sängyssä, television voi sulkea ja katsomista voi jatkaa älypuhelimen näytöltä. Tarvittaessa puhelin toimii kosketuspintana, jolloin navigointi eri sovellusten välillä onnistuu samaan tapaan kuin kannettavan tietokoneen kosketuslevyä hipelöimällä. Keittiössä ja pesuhuoneessa ekosysteemien taistelu on vasta alkamassa. Suomessa johtava asema on Samsungilla, joka on laajentanut ekosysteeminsä olohuoneesta kodin muihin tiloihin. Jatkossa mukaan kilpailuun odotetaan muun muassa LG:n ja Siemensin älykodin koneita. Samsungin tämän hetken edistyneitä pyykinpesukonetta voi ohjata älypuhelimella Smart Control-sovelluksella. Sen kautta koneen voi käynnistää ja sen pesuastuksia voi muokata. Samalla käyttäjä saa tietoa pesuohjelman etenemisestä ja hälytyksen, kun pyykit ovat valmiita. Tämän lisäksi pesukone osaa etsiä itse vikoja ja antaa niistä käyttäjälle korjausehdotuksen. Langaton nettiyhteys uunissa voi tuntua turhalta ominaisuudelta, mutta käytön jälkeen mieli muuttuu. Kypsymään jätetyn ruoan valmistumista voi seurata älypuhelin sovelluksesta ja lisäksi kotikokki voi hyödyntää uuniin valmiiksi ohjelmoituja reseptejä. Paistomittari kertoo lihan kypsyyden ilman, että kokin tarvitsee vahtia ruoan valmistumista uunin vierellä. Älyuunin käynnistäminen etänä ei kuitenkaan onnistu turvallisuussyistä. Myöhemmin tänä vuonna markkinoille saapuu Samsungin Family Hub, joka esiteltiin helmikuussa Barcelonan mobiilimessuilla. Family Hub on uudenlainen jääkaappi, jonka omessa on 21,5 tuuman kosketusnäyttö. Sen kautta voi siirtää TV-kuvaa olohuoneesta, käyttää nettiselainta tai katsella valokuvia. Samsung povaa jääkaapista älytelevision kaltaista kodin viihde- ja informaatiokeskusta. Nykyisten älylaitteiden ongelmana on vielä se, että ne keskustelevat vain älypuhelimen kanssa. Jo lähitulevaisuudessa laitteet tunnistavat toisensa, jolloin televisio voi ilmoittaa vaikkapa pyykinpesun päättymisestä ja auto saa muistuttaa päälle jääneestä kodinkoneesta. Lue lisää kodin älylaitteesta Tekramin verkkosivuilta.